No niin, Volvo S70. Puhaltimen moottori rikki. Otanpa tuo sulaa. Joo, ei ollut sulakkeessa vikaa, niin ruvetaan purkaan tuota. Sehän pitäisi olla täällä vänkärin jalkatilassa tuolla noin. Niin, siinä olisi tuo moottori. Tuolla on johot. Tuolla on moottori jo. Kolmella pultillakin tuolta. 4 tuolta. 2 ja tuolta. Nyt kun se sais mahtua toiseen. Semmonen milkkariakku, niin testataan sillä tuo moottori. Ei se lähde. Joo. On joku lumit. Loppuu akku. Noin päin pyörii noin päin ja noin päin toista. Aukastaan ja katsotaan minkälaisessa kunnossa tuo laakeri tuolla. Saako sitä? Ainakin lähti pyöriin, kun vähän pyöräytti käynä. Pikku lome ruuviin. Se lähti koko paska. Aha. Siellä on vähän soosia. On likkaa. No niin, nyt se on puhistettu. Melko paskanen oli, niin katsotaanpa taas akulla. Hyvin lähti pyöriin. Ja toiseen suuntaan. No niin, sehän pyörii. Laitapa pienemmän. Joo. Laita täysin. Sehän pyörii. Paskalento. No niin. Se on hyvä, ei tarvinnut vaihtaa. Puhistus auttoi. No niin, laitahan pöhköä. Ai että. Kyllä puhaltaa. Satana. Tosi. No niin, eli Volvo S70 2000 vuosimalli.
semmonen homma siinä.